Separi 7 ton Jormapojan tilalla ja niin postimme tuon Jormapojan videot, koska hän sai hyvin vaarallisen taudin ja kuoli. Mitäs nyt? Mä kuolen tässä jaossa. Ai. Koska tää lopun nyt. Noniin. Joo, elikkä toi Jormapoika sai keuhkokuumeen ja on nyt sairaalassa ja niin mä oon vähän niinku sen tilalla ja aloitan uudet videot tästä. Joo. Elikkä tämmöstä. Tykätkää musta. Siis tilatkaa mua. Sama se kuin Jormapoika. Sama pelaaja. Melkein. Niin että Jormapojalla siis keuhkokuume sai hyvin vaarallista. Sano vaan. Mutta mä en voi sille mitään. Siis, jos päivutan siitä. Niin elikkä tässä on tultu siihen päätökseen, että Jormapoika sai vähän aika sitten olisiko pari 3-4 viikkoa sitten. En mä muista. Johonkin siihen aikaan. On keuhkokuumeen. Ja sit me ajattelin, että mä en halua tekemään enää videoita. Tai sitten Jormapojan tilalla en ole enää tekemään videoita. Ja sit siihen ja sit mä poistin ne videot sieltä. Ja pistäkää kommentteihin, oliko se huono juttu, että mä poistin ne videot. Ja silleen tänne tauon tehdä. Tehdään tämmönen maanalentoota. No periaatteessa oli mun idea, että mä vaan ilmoitan, että tää Jormapoika on keuhkokuumeessa, mutta niin. Elikkä taloa tehdään. Nyt alkaa tulla. Voisi tehdä semmosen. Niin, elikkä joo. Ja eli jos löytyis lampat, se olisi ihan paras. Voisi tehdä pitempi jakso, koska mä en viitti tehdä pelottelija jaksoa. Mä en tykkää musta näistä. Tähän pari.
Siis pikkusen pidemmän musiikkaa. Sitten tämä uuni. Ruoka. Okei. Tänne. Cocoa beans! Nyt saadaan paljon ruokaa ja sitten tonne voisi tehdä viljafarmin. Ja sitten joo, tehdään nyt se. Pitäisi tehdä vielä kivipikki ja sit voisi tehdä kivimaksin teitä. Mä en tee nyt kauhean ei pitkiä jaksoja siis. On tämmösiä vähän reilu 10 minuuttia. Hei, ehkä mä teen tän. Näin, ja sitten pistetään tonne ja tonne pesään ja sitten miakka. Sitten miakka ja pikki. Ja pikki. Näin. No. Tehdään tämmönen hiilimoinen tähän keskelle. Kuulostaa tähän. No. Noniin. Joten tämähän on päivitetty nää. Nyt tää Minecraft on nyt mitä tää on? 1.6.2. Onko se hyvä? Hei. Joo. Seuraavassa jaksossa. Mitä mä tekin seuraavassa? Vois tehdä uuden paremman kodin. Ja etsi lampaita. Joo. Mikäs tässä mainailessa?
Mainitaan, mainitaan. Me vaan vähän mainitaan. Sitten mainitaan. Mainitaan. Nyt on se. Mistä mä tiesin? Joo. Eli se oli siis... Tämä oli ehkä tämä eka jakso. Joo, tää oli eka jakso ja ensi jaksossa sitten tehdään talo, hienompi tää. Ja sitten mitäs tässä seuraavassa jaksossa tehtiin? Niin, etsin niitä lampaita, että tää oli tämmönen jakso tällä kertaa. Se on moro.